Okei, Project Zomboid. Mä olen pelannut tätä yhden kerran aikaisemmin, jotta tutustuisin vähän näihin kontrolleihin. Mä kestin peliaikaa 7 tuntia, kunnes kuolin. Katsotaan, miten tää nyt lähtee. Tässä pitää selvästi olla vähän varovaisempi. Mulla ei ollut vielä oikeastaan kunnon asetta. Mulla oli kaulin, mikä itse asiassa näyttää tässä pelissä vähän niinku baseball-mailalta, mutta siis kaulin. Ja se ei todellakaan ollut hyvä ase. Ensimmäinen zombi, mikä tuli vastaan niin lähelle, että piti yrittää tappaa sitä, niin hakkasi sitä sillä kaulimella varmaan joku 10 kertaa. Se kävi maassa, mä luulin, että se oli jo kuollut. Ja ajattelin, että nyt täytyy paikata, koska mä bliidasin. Ja eihän se ollut kuollut, se nousi ylös ja se peli oli sit siinä. Joten selvästi tässä pitää olla vähän varovaisempi. Tää vaikuttaa todella mielenkiintoiselta peliltä. Tässä on paljon luuttaamista, tässä voi ilmeisesti kasvattaa safkaa, sä voit linnoittautua. Mä en ole todellakaan pelannut tätä paljon vielä, joten mä en tiedä mitä kaikkea tässä voi tehdä. Mutta katsotaan. Elikkä kävelee vaan lähelle kaappia näin. Täältä on vaan sen inventoria katsoa mitä siellä on. Canned beans, kyllä otetaan mukaan. Fry rolling bean, just joo, tällainen mulla oli äsken aseena. Oiskohan frying pan parempi? Equip primary. Elikkä melee-taistelu tässä pelissä toimii niin, että sä painat vasemman kontrollin pohjaa ja hiirellä sä osoitat, että mihin päin sä haluat lyödä, ja sitten hiireen vasemmalla lyödään. Katsotaas, löytyykö täältä vielä jotain. Can opener. Voi olla, että tulee tarpeelliseksi. Kitchen knife. Mä kyllä haluaisin mieluummin jonkun ulottuvamman aseen. Elikkä pidetään nyt toi frying pan tällä hetkellä primerina. Olisiko täällä hyllyssä jotain? Cooking for intermediates. No, luetaan. Siitä olisi jotain hyötyy. I don't. Jotain se sano. No. I really don't understand. Okei. Okay. It's too complicated. Tää mun karakteri on Andy Garcia. Taas paperi tuossa mukaan. Andy Garcia, ja hän on palomies. Tää luulis nyt osaavan lukee kokkauskirjaakin. Seeds, otetaan whisky. No todellakin otetaan. Eestä avataan ovet, kun kävelet siihen viereen. Komero vaikuttaa aika tyhjältä. Toinen makuhuone. Ei mitään. No, sitten todennäköisesti lähdetään ulos tsiikailemaan ympäristöä ja yritetään tällä kertaa välttää niitä
Hetkinen, slightly thirsty. Juodaan ensin. Tässä pystyy juomaan näistä hanoista vettä. Ilmeisesti zombie-apokalypse on vasta alkanut. Mikään toi riitä. Olikos mulla jotain safkaakin? Iistä tulee inventori auki. Ei ollut vielä mitään safkaa. Canned beans. Open can. Onneksi otin mukaan ton can openerin. Open can of beans. Ja syödään se. Tarvii nälissään lähteä. Fed. No niin. Ei muuta kuin exploraamaan maailmaa. Onkohan näissä jotain? Sitten vasen shifti pohjassa niin juostaa. Sitten tietenkin jos on liikaa kamaa, ovi on lukossa. Jos on liikaa kamaa, niin ei pysty juosta. Ovet pystyy ilmeisesti ainakin kirveellä hakkaa. Ehkä ei paistinpannulla. Katsotaan. Mutta ikkunat kyllä pystyy hajottaa. Noin. Ja siitä voi mennä sisään. Sitten siitä saattaa tulla joskus ainakin huomasin tuossa ensimmäisellä pelikerralla, että tuli jotain pientä haavaa, kun meni ikkunan läpi. Kirja. Ei, luetaan magazine. Tiedä, onko siitä mitään hyötyä, mutta ehkä ei. Empty notebook. Otetaan mukaan, jos vaikka expert cooking. Ja se ei ymmärtänyt sitä edellistäkään kirjaa. Ehkä se pitää aloittaa jostain helpommasta. Täällä varmaan on safkaa. Beef jerky. Otetaan mukaan. Hyvä olla ruokaa. Garbage bag. Chips. Dead rat. Cereal. Ehkä jätetään rotta ottamatta. Dry ramen noodles. Empty mug. Uunissa mitään. Ei ole. Toi menee ulos entäs täältä. Oi, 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 oi! Kaverit oli himassa vielä. Nyt vastaan hemmettiä. Oi, oi, oi! Joku parempi ase tulis kyllä löytää. Courtman Medical. Ovet lukossa. Nää ikkunasta. No. No niin. Ja noi tulee kyllä sisään sit ikkunasta. Pystyy myös hajottamaan ne. Antidepressant, otetaan. Bandage, grab all, band-aid, vitamiini. No, otetaan muuten se band-aidikin. Sitten tulee jotain pienempi haavoja. Se on varmaankin siis laastari.
oletan. Ben, no niin, voidaan... Oi, oi, nyt taisi tulla joku sisään. Kikatataan. Painkillers. Vitamiini. Nyt alkaa olla jo niinku liikaa kamaa. Sleeping tablets. Nyt ei sit pysty juoksemaan enää. Nyt alkaa tulla enemmän jengi sisään tänne. Mennään ulos samaa reitti kuin tultiinkin. Se liikkuu vähän nopeampaa kuin... Mut ei kumminkaan juokse. Olisikohan näillä ovet auki? No, siellä on myytävänäkin yksi talo. Maailmantalous on mikä on. Ja zombiapokalypse ei tietysti auttanut asiaa. Sisään. Voisi itse asiassa vähän syödä. Mitäs täällä on? Hi. Ah, se lähti. Thirsty. Fed. Vedetään tästä silti vielä chipsit. Sitten juodaan. Canned beans, cooking pot. Lighter varmaan voisi olla hyödyllinen. Tea bag. Canned beans. Grab all, nyt mulla on täys. Asetta tässä nyt olisi. Ase olisi hyvä löytää. Safkaa kyllä näköjään löytää aika helposti. Ainakin vielä. Sheet of paper. Doodle. Jaha, mä kirjoitan jotain sinne. Selvä. Drowsy could do with the lie down. nyt kun on väsynyt, niin näköjään ei pysty kantaa niin paljon. Äsken siellä oli 10/10, nyt on 10/8. Tota noin. En mä kyllä uskalla täällä mennä nukkumaan. Syödään tosta vähän. Jaha, se piristi näköjään. Taas 10/10. Okei. Okay. Tää onkin iso talo. Oi oi oi, täällä on asukkaat himassa. Lähetään pois. Olisiko näillä? Mitäs painoin? Slight panic. No. Drowsy. Sen takia mä en nyt voi juosta sitten. Okei. Miks toi? Jaa, se on yö tulossa. Jos pääsis johonkin... johonkin sisään, niin ettei tarvis hajottaa ikkunaa, niin vois mennä nukkuun.
Sitten tietysti riski ottaa. Riskillä vaan sisään. Mennään yläkertaan. Ei täällä näe yhtään mitään. Wow! Okei, sit mennä niitten kämppä. Ei helvetti, täällä ei enää mitään. Osaiskohan tästä vielä kotiin? Very tired. Very heavy load. Otetaan vähän vitamiineja. Tuolla mitään tee. Vedetään chipsit. Vähän viinirpäleitä. Nyt pystyy taas juokseen. Missähän se oma kämppä oli. Oliko se joku näistä? Ei. Muistelin, että se olisi ollut. Ei, nyt ne on mun perässä. Täällä varmaan valoja saa päälle. Täällä menen nukkumaan. Jees, katsotaan onko hengissä vielä kun herää. No, hengissä ollaan. Uusi päivä koittaa. Vedetään vähän. Ei, tuliko se nyt sisään tänne? Tässä on tietenkin heti vittu jengiä. Mennäänpä ikkunasta ulos. Kuulosti vähän siltä, että ne on siellä talossa. Hakkas sitä makuhuoneen ovea. Slightly fed. Mitäs toi on? Feeling a little sad. No voi voi. Eiks meillä ole antidepressant? Hetkinen. Tuolla. Take pills. Okei. Okay. No ei se auttanut. Yritetään nyt löytää lisää asuntoja. Baseball pitch. Ilmeisesti tää.
siellä on joku aita. Ups. Mennään tätä tietä pitkin kumminkin. High extension can barely run. Luulisin, että tosta nyt saisi vähän adrenaliinia, kun kohtaa tommosen zombia ja pystyisi juoksemaan entistäkin lujempaa. Siellä on joku kauppa. Pitäisikö tätä kokeilla nyt kumminkin tätä paistinpannua, että onko tästä mihinkään. Tietenkin ovet on lukossa. Kokeillaan tohon jätkää. No, kyllä se ainakin... Oh, tämähän on aika hyvä. Mutta oliko sillä mitään tavaraa? Pants, shoes, sweater. No, en tarvii. Okei. Okay. Elikkä paistinpannu on ainakin melko tehokas ase. Pari kertaa löin, niin se oli siinä. Mennään tsiikaa tähän motelliin. Pääskö sinne sisään? Kyllä, ovi on auki. Pitäis löytää vasara, et pystyis... Nauloja mulla tais ollakin jo, vai oliko... Ei. Okei, elikkä vasara ja nauloja. Pystyy tekee barrikaadeja, ne ei silloin pääse ikkunasta sisään. Ah, just tähän malliin näin. Oi, oi, oi. Open window, climb through. Huh. Tässä ei kovin kauan voi näköjään paikallaan olla. Oi, oi. Tää nyt on ehkä vähän... tämmönen low tulla tänne, mutta... Kaadaan tosta nopeesti. Noni. Ei helvetti. Ah! Come on! Aha. Ei parempi juosta. Oi, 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 oi. Juokse Andy. Food market. Se on auki. Apple. Vedetään siitä. Vähän safkaa. Täällä on vaikka mitä hyvää. Tässä yksi orangekin tosta. Nauloja pitäisi tosiaan löytää ja... Ui ui. Vasara. Sitten... Toi näyttää semmoselta... Voi helvetti. Lukossa. Ah!
Ei jumalauta. Varas hälytin. Olisiko niillä tää va... Sai... Paras ehkä... Ei. Oi, nyt tuli läpi. Ei, no. Juokse! Heitä vielä jotain pois. Ei! Aha, Andy Garcian päivät ovat luetut. Ei! Ah! One day, 9 hours. Todellakin siis... Parempaa asetta pitäisi löytää. Ja... Todella varovainen pitää olla. Vaikuttaa kyllä loistavalta tää peli. Suosittelen.